No niin, Riikka. Mikä on se sun suuri salaisuus sun onnistumisissa? Sun koirat ovat voittaneet 5 peräkkäistä Suomen mestaruutta. Niin avaa meille pikkusen sitä sun salaista arkkua. No mä uskon, että se on se, että mä oon huolehtinut siitä koirien tunnetilasta, että ne on erittäin motivoituneita ja itsevarmoja siinä tekemisessään. Ja se välillä kuuluu, tai aika useinkin siellä rannassa. Tarkoitatko tätä paljon puhuttua haukkumista? Kyllä. All right. No mutta Milja, mikä sun salaisuus on? Sä oot kuitenkin 2 lanseerilla kilpailut arvokisoissa Suomen mestaruustasolla. Ja se ei ole kovin yleistä, vaikkakin VP on lanseereiden rodunomainen koe. Minä uskon ja oikeastaan toivon tietäväni, että se on se, että minä olen opettanut omat koirat uimaan heti pienestä pitäen tosi hyvin. Ja se, että minä en ole lähtenyt vaatimaan mitään temppuja veessä ennen kuin se perustoiminta, eli se uiminen on varma ja samoin niin kuin veneestä ja veneeseen hyppääminen. Eli jos ajatellaan esimerkiksi lasta, uimakoulussa olevaa lasta, niin ei sitä panna pelletemppuja heti tekemään, vaan ensin uijaan, siellä on pelastusliivit päällä ja sen jälkeen pienenmoiset kellukkeet ja sitten kun se uiminen onnistuu, niin sitten opetellaan sukeltaa ja tekee niitä kärrynpyöriä siellä veen alla tai sukeltaa. Eli pidän niin kuin aina huolen siitä, että se koira osaa uida. Ja samoin sitten jos ajatellaan, nyt mulla on tämä paimenkoira, niin samoin hänen tapauksessa, että se uimisen oppiminen oli aika niin kuin hankalaa, niin ensimmäisenä kesänä ja sanotaan ensimmäisen kuukauden aikana, niin me vaan uitiin. Me käytiin uimassa monta kertaa päivässäkin. Mulla onneksi on, tai meidän perheellä niin on nämä sorakuopat hyvin lähellä, niin se oli sitten mahdollista, mutta siihen niin kuin nähtiin vaivaa. Ja mä oon ihan varma, että se on niin kuin se onnistumisen elementti. Ja sitten se, että kun se koira on oppinut hyvin uimaan, niin sitten me autan tosi pitkään sitä tekemään niitä tehtäviä. Eli me on kumppalina siinä sitten suorittamisessa ja sitten vasta löysään irti, kun se on tuntuu, että se kantaa niin omiin siivin se liike loppuun sitten. Eli se on se mun salaisuus. No sitten jos mietitään rannassa, että se on paljon muuten Riikka, sulla on VP-kokemusta tai vuosina? Olisinkohan 2008 aloittanut. Niin justiinsa, no se on tosi paljon jo. Kuinka kauan sä oot harrastanut? 2004 olisin aloittanut itse. Itse ja omalla ensimmäisellä lanseerilla. Hän Lilli ei ollut mikään ensimmäinen erinomainen esimerkki, eli siinä oli ongelma se, että kun rantaan tultiin ja tehtävää aloin tekemään ja päästin koirasta irti, niin sehän sitten karkas aivan toiseen suuntaan kuin mihin piti, mutta siitä oppineena niin on sitten tehnyt asioita vähän eri lailla. Ja virheistähän niistä nimenomaan opitaan. Niin on, joo. Ja sitten just tuo hallittavuus, niin ja nyt me en puhu mistään semmoista tavallaan niin tokomaista hallinnasta, se ei ole mulle tavallaan tyypillistä, kaikki tiedät, että mä vähän suurpiirteinen näissä, mutta sitten, että se koira on kuitenkin tavallaan tekee sun kanssa sitä työtä ja meidän tehtävänähän on sitten kuitenkin tavallaan niin kuin rajoittaa sitä koiran liikkumatilaa siltä osin, kun se ei ole hallinnassa. No just nyt päästiin niin hauskoihin juttuihin, että mikä tavallaan, emme voi sitä häiritä, mutta mihin on pistänyt tavallaan, niin kuin, mitä asioita olet pistänyt merkille sitten rannassa, kun koirakot siellä toimii tai koirat toimii, niin mikä sulla pistää eniten niin silmään tai mietityttää? No varmaan se on just nimenomaan se vastakohta, mistä niin kuin itse haluan omilla koirilla pitää kiinni, eli just se motivaatio, niin motivaation puute tai epäselkeys, että, niin kuin, että koira ei tiedä tasan tarkkaan, mitä tehdä. Ja sitten se, että ohjaaja ei sit myöskään niin kuin välttämättä palkkaa silloin, kun olisi tarve. Totta kai pitää tehdä palkattomia reenejä, mutta sitten välillä vähän niin sanotusti surettaa, että jos ajatellaan vaan, että se koira niin kuin palkkaantuu vaan siitä tekemisestä. Totta kai munkin koirat tykkää tehdä, mutta kyllä mä silti haluan myös palkita ne siitä hyvästä tekemisestä. Se on vähän niin kuin pitäisi lähteä töihin ilman palkkaa, jos ajatellaan niin kuin tavallaan karrikoidusti. Niin, kyllä. Että kyllähän se niin kuin motivoi ja mitä tavallaan niin kuin parempi palkka tai hyvää palkka sille koiralle on, niin se, että mielellään sitä asiaa tekee. Minä olen samaa mieltä tuosta, että se unohdetaan, niin sitä, kyllä se tavallaan niin se on tavallaan sille paras palkinta, mutta kuitenkin tavallaan sen uimisen seuraus niin täytyy olla tavallaan palkattu tai palkittu sitten. Joo. Onko se jotain muuta, mikä sua siellä
rannassa mietityttää? Mulla häiritsee tavallaan, ei voi sanoa, että häiritse, mutta mihin itse kiinnittää tosi paljon huomiota on tavallaan niin se fokus. Eli kun tullaan tavallaan tekemään sitä tehtävää, eli se koira kun tulee rantaan ja sitten koira tavallaan niin kuin laitetaan tavallaan tiettyyn asentoon ja sitten lähdetään tekemään sitä tehtävää, niin sitten esimerkiksi koiraohjaaja alkaa tekemään jotakin ihan muuta. Se koirahan tavallaan on keskittynyt sitten ihan johonkin toiseen kuin siihen, mitä sen olisi pitänyt tehdä. Eli kun lähdetään tekemään, niin tehdään kunnolla, vakavasti, mutta ei vakavamielisesti. Eli tehdään se tehtävä ja sitten voidaan vaikka raatata naapurin rouvan kanssa siitä, että mitä viime viikonloppuna tehtiin tai näin päin pois. Mutta se fokus kaikessa siinä tekemisessä. Kyllä. Ja sitten se, että siinäkin, että tavallaan koiralle pitää pystyä näyttää se, mitä sen pitää tehdä, mitä sen pitää käydä hakemassa. Eli tavallaan rutiinit tavallaan tämän haet, tämän tuot tähän kohtaan tai hyppää tuolta tai teet tuon. Että silloin hyvin selkeä se tehtävän anto ja alkuun siihen pitää aivan tosi paljon kiinnittää huomiota sekä koiran ohjaaja, mutta ne, jotka on siellä veneessä tai rannalla vastaanottamassa sitä koiraa, kun se tulee esimerkiksi veneeltä rannalle päin. Eli koko sen tiimin pitää olla tavallaan keskittynyt siihen suorittamaan koiraa ja sen tekemiseen sitten. Muuten se on tavallaan, se homma voi jättää vaikka tekemättä. Just näin. No miten tavallaan tämä meidän, mikä on sun lempiliike, mitä tykkäät opettaa? Tai voiko olla yhtä lempiliikettä vai onko kaikki? Tai mikä luokka? Mikä luokka? Kyllä se varmaan ehkä sitten se voittaja on. Mulla ei ole mitään semmoista yksittäistä liikettä, mistä mä tykkäisin. Joo. Vaikka viennissä mulla ei ole ollut mitään suuria ongelmia, mutta silti jostain syystä se vienti ei kyllä kuulu niihin mun suosikkeihin. Ihan totta. Joo, mites sulla? Mulla on tavallaan vienti on mun lempiliike sekä tavallaan niin opettamisessa, niin että itse opetan omalle koiralle, mutta sitten tavallaan tykkään myös sitä opettaa muille. Ja jos ajatellaan erilaisissa leireissä tai leireillä tai muissa paikoissa, niin kyllä on se mun tavallaan semmoinen niin ykkös toive aina, että mitä saisi opettaa sitten. Ja minä uskon, että siellä tavallaan niin se syy on se, miten minä niin ajattelen sen liikkeen tavallaan niin kokonaisuutena ja miten se pitää pilkkoa osiin. Ja miten minusta tuntuu, että ne koirat saa tavallaan niin onnistumaan siinä. Ja olen sitten varmasti niin saanut semmoista niin hyvää palautettakin siitä, mutta se on tavallaan hyvin tämmöinen käsiohjattava liike mulle, että kun lähden sitä koiraa opettaa sitten. Eli se tavallaan tehdään ihan käsi kädessä koiran kanssa ja annetaan sitten tilaa tehdä, kun tuntuu, että se koira niin pärjää. Mun mielestä kun se koira pärjää sen liikkeen kanssa, tai se pystyy sen sitten tekemään. Puhuttiin sitä, niin sitä voittajaluokasta ja tavallaan ehkä tykkäät sitä eniten opettaa. Niin... No ehkä siitä voisi sanoa sen verran, että mun mielestä se on niin kuin askel kohti voittajaa. Ja että mä haluan opettaa ne avoimen luokan liikkeet niin, että mulla on koko ajan niin kuin tähtäin siellä voittajaluokassa ja niiden liikkeissä. Eikö tuo tavallaan niin se tuo hauska muuten tapa ajatella? Ajatteleeko se noin alokasluokassakin? Joo, kyllä. Ajatteleko? Eikö ajattele? Ei. Ai minä joo. ajattelen tavallaan, mulla on aina semmoinen tapa, että minä ajattelen, että niin kuin, jos ajatellaan tavallaan taistelu kerrallaan ja siinä alokassa ja sovessa ja alokassa minä mietin sen, että tavallaan mahdollisimman mitä onko tämä oikein sanottu, mutta näin minä ajattelen, eli mahdollisimman minimisuorituksella, eli se koira tavallaan viiää sen soven ja alokkaan läpi. Mutta kuitenkin sillä lailla, että se asetelma on niin, että jos se koira, jos miettii niin vientiliikettäkin, jos se koira on suhteellisen varma suorittaja, ja me tarkoitan suorittaja siinä näkökulmasta, että se tottelee, niin silloin tavallaan siellä voi olla esimerkiksi tavallaan niin kuin vieras vasta, että itse ei ole vastaanottamassa. Jos tietää, että se koira vie sille toiselle ja se pystyy tavallaan, niin kuin, se toinen ohjaaja siellä on hyvin skarppina ja tiedän, että mun koira, kun sitä kutsutaan luokse, niin se tavallaan tulee sinne. Niin silloin me tavallaan niin kuin otan sen riskejä. Mutta minä itse ajattelen sillä, että niin kuin se sovealo, niin siellä opetellaan perusteet. Eli mulla on ihan sama, että hyppääkö se minusta poispäin vai tuleeko se mun tykö. Minä ajattelen sen vaan, että tavallaan ne saa suoritettua, jotta sitten pääsee niin kuin positiivisesti jauhamaan sitä avoluokkaa. Ja siinä minä niin alan sitten miettiä sitä asiaa. Mutta alokasluokassa minä mietin jo kuitenkin tavallaan niin kuin sitä treenitilanteessa sitä käskyjen käyttöä.
Eli otetaan jälleen kerran niin vienti esimerkiksi. Sulla on vientiliike, sä itse tavallaan lähetät koiran rannalta sinne venneeseen. Niin se, että tavallaan se koira alkaa luottamaan siihen, että siellä on se palkka, että se vie sinne sen, eikä niin, että se toinen käskyttää koko ajan sitä. Koska silloinhan tavallaan niin sehän toinenhan on tavallaan tottelevaisuus, tai se ei ole tottelevaisuusliike, mutta tavallaan sehän toimii niin käskystä. Kun se koiran pitäisi tavallaan niin ottaa esine suuhun ja viedä sen venneelle ja uskoa ja luottaa, että siellä on se esine. Tai se tavallaan se palkka, onko se lihapulla tai sitten maksalaatikko tai sitten patukka, whatever. Mutta tuolla minä haluan niin alokkassakin miettiä sitä asiaa. Eli en liian paljon niin peilaavilla sinne avoimia voitteen, vaan että se pääsee aika niin sukkelasti eteenpäin. Ja sitten avoimessa pitää ihan tosissaan tavallaan tehdä sitä opettamistyötä. Siitä näkökulmasta se koira tekee sun kanssa ja vain ja ainoastaan niin sun kanssa tavallaan se tekee sen, mitä sä pyydät. Ja siellä ne avut on vähät. Ja vaikka mä sanoin, että niin kuin mulla on jo ajatus, että mennään eteenpäin, niin totta kai mullakin, jos olisi niin kuin vaikka vähän epävarmempi koira tai näin, että menisin niin sanotusti vähän riskillä kokeeseen sovealoon, niin sitten jo voisi pelata varman päälle. Mutta niin kuin lähtökohtaisesti mä opetan alusta asti viennit niin, että mä itse lähetän. Mutta nyt kun sä sanoit tuon vaikka veneestä hypyn, niin enhän mä esimerkiksi henkilökohtaisesti itse mä en ole opettanut sitä veneestä hyppyä vielä alokasluokassa niin, että mä lähettäisin sen koiran. Niin, vaikka niin kuin, että jos mä olisin ainoastaan vaan niin kuin voittaja silmällä pitää, niin silloinhan mun kannattaisi aloittaa se jo alusta asti, että mä lähetän sen koiran. Niin mutta sitä mä en ole tehnyt, vaikka mä kuitenkin oon niin kuin sillä lailla ajatukset jo, niin kuin, että siellä eteenpäin mennään. Joo. Ja tuo on jännä, mutta tavallaan niin, että mikä on tuossa niinku oikea tapa tai väärä tapa. Tai ei sellaista varmaan ole. Niin, että kumpi se kansi tehdä, mutta mulla itsellä on se logiikka, että se sove ja alo tavallaan mahdollisimman ketterästi niinku, eteenpäin. Ja siellä tosi isossa roolissa on se koiran tavallaan tottelevaisuus. Tavallaan siihen pystyy, kun sen pystyy sen kutsumisen kautta käskyttämisen tekemään molemmista paikkaa. Kun se koira tottelee käskyä, niin silloin se tavallaan niinku todennäköisemmin toimii siellä. Niin, kyllä. Mutta siinäkin pitää olla niinku tosi sanotaan semmoinen luottopakki sillä venneessä tai sitten lähettämässä sitä koiraa. Hei, pakko kysyä. Minkälaisia jos mietitään niinku vientiä tai yleensä tavallaan niinku alokasluokkaa yleensä ja siinä on henkilö, joka on ekaa kertaa osallistumassa kisoihin, niin tuoksi vahvasti esille sen, että hei, että valitte pariksi semmoinen henkilö, joka on kisannut aikaisemmin, jotta on sitten pelisilmää tavallaan pelata sillä kokkeen tuoksinnassa, jos tulee tämmöisiä yllättäviä tilanteita. No oon mä niin ohjeistanut, mutta sitten taas toisaalta joillakin se saattaa toimia, että jos on vaikka pariskunta, niin että sitten se koira toimii molemmille ohjaajille hyvin. Mutta kyllä se on tosi tärkeää, että sitten käydään ainakin katsomassa kokeita tai muuta, että ollaan tietoisia, että ei tule niitä ohjaajavirheitä niin kuin turhaa. Niinpä. Mutta se olisi kyllä ideaalein tapaus, että se apuohjaaja olisi jo niin kuin kokenut ja osaava. Kokkeessa käyn ja on tavallaan semmoista silmää, semmoista riskitilanteella, niin. Jos tulee yllättävä tilanne, niin sitä pystyy niin vähän puuttumaan siihen sitten. Joo.